Suomen armeija on tehnyt kloonausoperaatioita jo pitkään ja 90-luvun lopulla sakkituttavien kanssa asuttiin Vantaalla. Meitä oli 4 samassa talossa ja 2 lähti huoltoasemalle, jolloin armeijan jäsen tuli talon sisään. Ja kun hän poistui, niin ovi jäi lukkoon. Ja kaverit tuli huoltoasemalta ravinnonhakumatkalta ja huomasi, että ei saakaan ove auki. He alkoi kolkuttaa minun ikkunaa ja joutui jatkamaan sitä noin 1,5 tuntia ennen kuin mä heräsin. Ja ihmettelivät hyvinkin paljon. Tästä hieman eteenpäin, niin isä soittaa, että ihan niin kuin hänelle ja siskolle olisi keskellä yötä laitettu rätti suun eteen. Ja mä sitten sanoin, että se oli armeijan operaatio. Taas hieman eteenpäin ja isän vanhemmilta tuli raportti, että heillä oli samanlainen kokemus ja pihalta löytyi kengän jälkiä. Ei itse ollut lumisateen jälkeen käynyt kävelemässä, vaan näkyi pelkästään armeijan operaatiossa käytettyjä kengän jälkiä. Äidin vanhemmat sanoi sitten samaa, että myös heille tehtiin tällainen operaatiossa. Rätti laitetaan suun eteen, jossa on hyvin tehokasta nukutusainetta. Ja sitten otetaan kudosnäytteitä vai mitä ne nyt ovatkaan, josta saadaan ihminen kloonattua. Ja aika moni on halunnut tavata minut. Venäjältä löytyy kamppailu-urheilijoita ja sitä ei voitu hyväksyä. Ja he sai sitten tavata minun klooni, jolla on 8 varvasta. Se osaa puhua sujuvaa venäjää. On myös klooni, jolla on pieni häntä ja se puhuu espanjaa. Eli idea on se, että varsinainen ihminen ei sekoitu kloonin kanssa keskenään, vaan kloonilla on esimerkiksi ylimääräisiä syntymämerkkejä ja muuta, josta se tunnistetaan sitten, jos asiaa pitää tutkia. Jos on vaatteet päällä, niin silloin eroa tuskin havaitsee. Noin 6 vuotta sitten mun isä joutui syövän takia sairaalaan ja sieltä soitettiin, että nyt elintoiminnot on lakkaamassa ja täytyisi tulla käymään. Kun oltiin lähtemässä, niin tuli uusi puhelu, että nyt on tapahtunut ihme parantuminen. Ja siellä hän oli terve kuin pukki ja kysyi, että koskakohan täältä pääsee pois. Sitten meni muutaman päivän päästä uudestaan katsomaan ja otin tämän isän yhden suosikkikiekon mukaan. Mä annoin tämän yksilön koskettaa ja se ote oli täysin erilainen kuin minun isän. Eli minun isä oltiin viety Lappiin ja tilalla oli klooni, joka otti kiekosta kiinni täysin eri tavalla. Ruumiin avausraportissa sitten oli maininta, että sieltä löytyi jotain sellaista, jota he ei ymmärtäneet ja oli jäänyt sitten kirjaamatta. Eli yleensähän kloonien sisään laitetaan jotain pikkuleluja tai muuta, josta ne tunnistaa. Tämä on myös tehty toisinpäin, eli varsinainen henkilö on menehtynyt. Esimerkiksi
kuningatar Elisabeth teki päätöksen, että prinssi Charles ei saa olla hänen seuraajansa. Ja tämän takia Britannian valtiojohtajan tilalla on tällä hetkellä klooni kuningas Charles. Näitä on tehty tavallisemmille ihmisille ja tuttavat toteavat kummallisen kiltti. Sitten on avaruusteknologiassa mielenkiintoista edistymistä, eli Tšernobylin sulamisprosessi oli sellainen, josta opittiin näitä hiljattain löytyneitä alkuaineita säilömään. Eli tehdään esimerkiksi tällaisia renkaita. Ja sitten otetaan drooni ja lennetään sen drooni tällaisen renkaan läpi. Testeissä huomattiin, että se vauhti kiihtyy huomattavasti, kun lennetään tällaisen renkaan läpi. Ja huomattiin, että kun renkaita tehdään useita, niin saadaan tällainen tunneli, eli madonreikä. Ja aina kun se nopeutuu ja hidastuu, niin taas saadaan uudelleen nopeutumaan. Ja tällä tavalla avaruusalus voi lentää tästä aurinkokunnasta seuraavaan tähtikuntaan suhteellisen nopeasti. Ja nämä droonit on täytynyt tehdä uuteen muotoon, koska se vauhti on niin nopea, että perinteinen muotoilu ei riitä. Ja siinä on myös idea, että näitä renkaita muodostetaankin hissiksi. Eli tämä avaruusalus nousee hissimäisesti ylös joltain planeetalta tai kuulta tässä aurinkokunnassa. Eli saadaan hyvinkin iso avaruuslaiva matkalle. Ja näitä renkaitahan on aika helppo piilottaa tähän aurinkokuntaan. Että jos halutaan vaikka Mars-planeetalle tai Pluto-planeetalle matkata, niin ei sellaisia kaukoputkella maasta havaitse. Ja kloonausteknologiaa tarvitaan tähänkin, eli kun lennetään meidän aurinkokunnasta seuraavaan tähtikuntaan, niin matka on edelleen niin pitkä, koska niiden renkaiden tekeminen ja asentaminen ja paikottaminen ottaa aikansa, niin esimerkiksi 300 vuoden matkaan tarvitaan kloonausteknologiaa, että pärjätään. Silti aivan uusia asioita, jotka luo yhdistelmiä tulevaisuuden unelmia varten.